No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video ajan on mulla on nyt hyvä fiilis, koska alkaa viikonloppu. Ja haluan laittaa bändipaidan päälle. Joo. Mulla on jo itse jos bändin paita päällä. Mutta mä haluun huppari. Vitu ketju huppari. Laitetaan joku tämmönen. Kakkosteppana. Costello. Uppari.
kello noin 7. No niin, kello oli jo 7. Joo. Ajatelkaa, kohta taas sellainen aika kuin joulukalenterin avausvideot. Eipä mitään siinä enempää. Enää kaksi. Periaatteessa yksi kuukausi mennä jäljellä, niin saa hakea joulukalenteriin. Mä ajattelin taas hakea siinä marraskuun loppupuolella. Eli kuun 20. päivä joku siinä paikalla. Tälläkin kertaa mä otan kaksi kalenteria. Joo.
Ai niin jo. Ai joo, eilen illalla vei jo. Huomaa sitten mennyt painakin vielä tätä viikon näille näin. Eli mun parilla ja T-painalla vois siinä vasta ensi kuuhun takkeihin ja lipoihin. En mä tiedä tarvinko vielä kenkeihin, tarvin kenkeihin siirtyä, mutta no joo, en mä tiedä, voisin vielä lokakuun kulkea kikkurokseilla,
aiheet. Ei nää niin kovin kylmä oo. Mun mielestä ainakaan. Hetkinen, mun yhtymän maski mukka. Oho, niin. Maski on vielä tärkeä muistaa ottaa. Vähän se kylmä on ja muun ei oo kylmä. Ja tuota taivasta. Se on se ihan sen kähkö näköinen. Ihan kuin ois sateemat. Ja näyttääkin sateelta. En sit tiiä, mitä on homman nimi. Ei tää nyt näytä yhtä satelta. Tää video taitaa olla nyt tässä. Tästä tuli taas vähän pitkä vlogi. Ei haittaa. Viikonlopun kunniaksi. Et. Joo. Mutta joo. Tää video on nyt varmaankin tässä sitten. Mutta joo, tämä video on nyt tässä.